Mä tein äsken tämmösen saman videon, mutta se vaan katosi johonkin ja mä en tiedä mihin se katosi, joten ihan sama. Mutta mua ärsytti, kun mä luin taas ylilautaa, koska mä en ymmärrä miksi te ette vaan lopeta tota juttua, koska mä en postaisi näitä paskoja videoita, jos te vaan lopettaisi tuota mun haukkumisen, koska mä luulin, että mä tekisin selväksi tuossa ekassa videossa sen, mitä mä aion tehdä selväksi. Ja niinku, se näytti olevan teille ihan vitun vaikeeta. Ja kun joku oli linkannut silleen, että voisiko toi huora pukea housut jalkaan, kun se postaa meille näitä, niin vittu kattokaa. Mulla on housut jalassa. On noin. Niin. Ne on höntsyt. Ne lasketaan housuiksi silti. Niin. Ja hui. Ja niinku se, että mä luin kanssa, siellä oli kaikkea paskoja kommentteja musta. Mut siellä oli pari söpöäkin kommenttia ja joku oli laittanut jotain kivaa sinne. Mä olin vaan silleen, että koska mun mielestä on tosi söpö, että okei, kaikki muut te haukutte mua huoraksi, te haukutte mua lutkoksi, vaikka te ette sitten tunne mua. Ja sit joku söpöläinen on laittanut sinne vähän söpöä musta. Ja mä oon aika vitun tyytyväinen siihen, että edes joku osaa sanoa sen mielipiteensä kuuntelematta muita, koska niin mäkin sanon vittu. Niin mä sanon suoraan kanssa mun mielipiteet. Ja niinku, mä en tiedä, mä enää muista siis, tää on mun toinen video, se oli vähän parempi, mä en muista siis. Siinä oli paljon enemmän asioita, mistä mun piti sanoa, mutta mä hukkasin sen johonkin tonne tiedostoihin, niin mä en nyt voi linkata sitä teille. Et niinku, jos joku haluaa, että mä teen näitä videopostauksia, niin mä voin alkaa tekemään teille ihan vittu näitä juttuja, kunhan vaan sanotte aiheen. Niin. Sitten taas jos joku ei halua, että mä niinku postaan teille, niin lopettakaa se ylilaudalla haukkuminen, koska en mä niinku, jos siellä ei kukaan puhu mitään, niin miksi mä tekisin jotain videoita? Ei mulla olisi mitään vitun syytä siihen. Mut se, että jos mua haukutaan siellä huoraksi ja haukutaan ynnä muuksi, niin en mä jaksa tommosta. Mua vitutti se, että niinku, vaikka mä yritin tehdä sen videon, niin mä yritin siinä videolla saada niinku asiat selväksi ja niinku mitä mieltä mä oon tosta. Niin se vaan pahensi asiaa. Sitten mä olin vielä entistä pahempi huora, jolla on kuulemma R-vika ja ynnä muuta. Vittu. Niin en mä niinku. Okei, siellä oli niitä söpöjä kommentteja joltain, en tiedä keltä, mutta kumminkin mä olin vaan sanonut, että mun mielestä se oli tosi sulosta. Mä oon nyt vähän räjähtäneen näköinen, koska no en mä nyt kyllä alavautu teille siitä, mutta mä en nyt oo kotona enkä mä oon laitoksessa, mutta mulla on vasta tässä yksi reissu päällä. Ja mä oon vähän tämmönen. Mutta niinku en mä rupea tekemään teille näitä postauksia, jos te ette halua, että niinku, jos te haluatte, että mä pidän turpani kiinni ja oon hiljaa täällä ruudun toisella puolella, niin lopettakaa se musta postaaminen. Koska te vaan yllytätte näillä mua, jos te sanotte, että postaa joku juttu ja sanotte hyvän aiheen, jos on oikeasti hyvä aihe, niin mä voin postata. Mutta jos ei oo, niin vittuako mä siitä niinku välitän, koska ei mua kiinnosta teidän paskat jutut. Mutta niinku se, että mä selailen muutenkin ylilautaa, siitä niinku yhtäkkiä oma naama vittu tai perse pongahtaa sinne. Totta kai se nyt vituttaa silleen niinku, että niinku, kyllä mäkin arvostan teitä niinku sinänsä. Mutta en mä tiedä. Koska siis niin kuin mä sanoin mun eksällekin, että, niinku, että mä rakastan sitä, mutta mä en enää kunnioita sitä ja jos ei ole kunnioitusta, niin ei ole mitään. Niin en kyllä taas tiedä mitä vittua toi tähän liittyy, mutta kumminkin. Niin jos te lopetatte sen musta postaamisen, niin mä lopetan nämä paskat videopostaukset ja niinku ynnä muut. Että vittu, olkaa tyytyväisiä. Joo, mitä vitun vaan. Mun pakko päästä röökillä, mutta mä rakastan teitä yli kaiken.